Mikä? Eiks kukaan muu syönyt papanoit tarhas? Mitä vittu? Sä syönyt jäniksen kakkaa tarhassa. Ole tarhas, jätkävi. Jänikset kävi kasvaa sinne nurkkaan, niin ne näytti ihan neskeä. Mä luulen, että mun palit vittu näyttää. Mä sain nää purkat. Paperista oli multa. Mä näen sulta. Otan tämän. Ei kun mä sain, mä haluun. Vaikka paperista. Sinne voi. Moi Tomi. Pate on hävinnyt. Pate, hei, missä Pate on? Pate on todella hyvä. I've got balls of steel. En päässyt kuvaan. Kato tänne kameraan. Laita toi. Vitun sepä. Se on seinäs reikä. Ota asia. Karinen! Moi! Moi video! Onko hyvä video? Ketä muistaa messi venees? No niin nauraa, hymyillä. Vittu saat ruma jätkä oikeesti. Tää on video. Mulla on periaatteessa tapana ollut nautiskella viiniä aivan omalla tyylillä. Tuleeks sieltä? Tyhjäks. Itse niin. Syöt sit sä? Puoliks. Mä en vielä Me halua. vedetään otakaa puoliksi. Puoliks. Ei kun vittu Puoliksi. Me vedetään puoliksi. Miten tän saa vittu katkaa? No helposti. Purase. No niin Viagrat suuhun vaan vittu. Katsotaan kuka. Ota nyt Rassa se Tämä Viagra. on Viagra. Ei oo Viagra mitään. Tupla ahus Viagra. Lili. Taimaa Viagraa. Taimaan Viagra. Purase. Ja nyt No niin. purase. Tää on vittu ihan siemenen muoto. Purase. Niin. Ai. Kohtaan seisaa. Ei vittu. Jätkät veti nyt. Vittu Sinne se on meni. mua ahdistella. Joo. Siis Ei oikeesti vittu. 36. Ei! 36 tuntia, sä oot himaskin vielä. Sen pitää antaa toista Viagraa. Sen pitää tehdä. Laittaa nyt sormuskulliin, kun ei vielä seiso. Joo. Vähän jäykempi. Erektiorengas. Sami veti silloin Ireneen 4 tuntia. Kelas sitä. Penisrengas Viagra. Ei sitä tullu yhtään. Hei, Mika pani kettuun! Näistä loppuilla tälle on vaan. Pöllittiin Rikunkaan vittu, mikä se oli? Siivouskärryt! Ja Otto vähän suuttu. Tänään pöllittiin Rikunkaan ostoskärryt. Ja nyt ne on Oton sängyssä. Etris 2, joka ajetaan. Tää on Keini. Keini on vähän nyt huoles kunnossa. Nyt Keinit aloitetaan nukkumaan. Mihin matka? Hyvin. Vokin otan mukaan, skippaa duunit, lähden Elsalle. Ota molemmat mukaan, skippaa duunit, lähden rannalle. Skippaa kitaa, ota mun mukaan. Hei, palapi! Arvata koko nää. Toi on perse. Lantioliike. Hengitys vielä. Oota, kato. Kuuntele hengitys vielä. Lantioliike. Tosi kummaa yhtä. Ei, tanssi. Edelman, kato. Ihan sama. Sama jätkä. Yeah, Bo, I'm on the boat! Chiga voittaja! Kyllä mulla on naisia, mut kaikkia sukunimi on .jpg. No niin. Kaikkia sukunimi on .jpg. Nyt alkaa näyttää paljon paremmin. Yeah!
ihan oikeesti, jos te näette, että joku tekee jotain tämmöistä ääliömäistä, niin sanokaa sille, että se vittu lopettaa. Ei se mitään järkeä. Ei se mitään järkeä. Viagra ei toimi! Kyllä vähän tuntuu palleista. Lasse, miten se Viagra toimii? Nyt on vettulevällä! Nyt on vettulevällä! Ottaa! Herra, and there's one guy who says like, one guy, and yeah, he's one motherfucking ugly girl. The guy's like, yeah, I'm gonna You can't really, okay. Let's not kill anybody. Don't kill him and don't kill me. I'm sorry. Oh, she's a really great girl. She's a really great girl. And then the guy is like, he's a one fucking ugly whore! Fuck man, don't say that. Joo. Toni, englantia kännis. Hit this guy. Like with punch. Yeah. But then our Finnish football coach. But he can't even speak Finnish. But he can't speak Finnish. Like this. Marcus, the problem that He's also gay, like you. Hello, Marcus. Probably that he's also gay, like you. But don't fuck me. Sweden. Oh! But don't fuck me. Sweden. That sounds really gay. That sounds really gay. I'm torn. No, okay. Thank you tonight. Minun ja Otto Everstin pitää kakkaa muki ja viedä se Alise Laitelan hyttiin. Tää on ehkä kirkeen muija, mitä mä oon nähnyt tänään. Ei kun se on itse asiassa kasari. Toi on kilumuija. Arttu vittu kilumuija! Kerro kilumuija, nimenomaan! Toi on niin vittu. Tää on se vittu loppu.